Moikka. Me ollaan täällä Vaasassa. Sen verran oli viileitä, että siirryttiin sisätiloihin jo tässä vaiheessa. Ja piirin puheenjohtaja täältä, Ari-Pekka Puukkis. Terve. Mitäs sä oot tykännyt vaikka Vaasassa asumisesta? Tai? No siis mä oon tykännyt kyllä olla täällä. Että tää on elinvoimainen ja hyvinvoiva kaupunki. Että täällä on tosi monet asiat hyvin, vaikka parannettavahan olisi monella mittarilla, mutta vaikka sanota täydellistä ei voi saada, niin siihen voi pyrkiä. Niin kyllä. Joo, ja se on hyvä tunnustaa ja tietää, että mitkä asiat toimii, ettei sit niinku tavallaan hukata niitä. Et niinku kyllä sekin on niinku ihan tärkeä niinku aina kartoittaa. Niinpä, että sekin on, vaikka voi ajatella, että niin ei kaiken tarvitse olla mitä tavoite olla muutosta, vaan että monessa asiassa on tärkeää muistaa, että tunnistaa ne asiat, mitkä on hyvin ja pystyy sitten pitämään niissä kiinni ja puolustaa. Koska kaikkihan kuitenkin muuttuu jatkuvasti, niin pystyy hakemaan sitä, että mitkä on niitä kohtia, mitä pitäisi kehittää, parantaa ja mitä säilyttää sitten, että ei tilata toimivaa. Niin, kyllä. Mä huomasin tässä, kun mä tulin tänne, että täällä niin kuin eniten missään, missä mä oon nyt kiertänyt näistä kaupungeista, niin puhutaan ruotsia jotenkin tuossa katukuvassa heti huomasin sen. Että täällä taitaa olla aika paljon näitä ruotsalaisia vai? No täällä on oikeastaan, se on suunnilleen muistaakseni 17% ruune on niinku ruotsinkielisiä äidinkieleltään Vaasassa, että tietenkin naapurikunnissa on paljon ruotsinkielisiä, Vaasa on heille lähin kaupunki, niin he käyvät paljon sitten Vaasassa, etenkin joulun alla tulla mielellään kaupunkiin, mutta sekin voi sitten osittain korostua se, että kun kuitenkin vaasalaisista suurin osa on suomenkielisiä, mutta jos tulee muualta, niin voi pistää korvaan sitten enemmän, että täällä puhutaan paljon ruotsia, koska se suomenkielisyyteen ei reagoi, siihen on tottunut, mutta se ruotsinkieliseen niin se niin huomaa, että itse täällä puhutaan paljon ruotsia, vaikka se ei olisi, se on niin vähemmissä Vaasassakin. Niin joo, ja ehkä mä huomaan se itse silleen, että mä oon käynyt pakkoruotsikouluun niin Tampereen seudun ympärikunnassa, niin tavallaan sehän on niin kuin sellaista aluetta, että siihen ei törmää ruotsin kieleen, niin sitä jotenkin ymmärrä, että miten merkityksellistä se voi olla tai tarpeellista. Tai että, nyt jos miettii tavallaan näitä aluevaaleja, niin miten sä koet, että tulisiko kaikkien saada omalla äidinkielellään aina palveluita ja että sehän saattaa tarkoittaa, että pitää olla enemmän resursseja myös varattuna sit siihen. No tuo on oikeastaan aika hyvä kysymys ja sinänsä niin kuin haastava kysymys, että jos, kun nimenomaan on tärkeää, että ihmiset saa palvelua heidän äidinkielellään, mutta samalla sitten, että on tärkeää, että onko niin kuin työntekijöiden puolesta, että kuinka paljon jää hyödyntämättä, jos heiltä vaaditaan, että jokaisen on osattava molempia kieliä, että kuinka se sitten on toteutettavissa esimerkiksi sitten, jos on sairaalapäivystyksiä tai niin pienempiä tämmöisiä terveyskeskuksia, että jos ei ole varaa sitten ottaa niin paljon henkilökuntaa, että löytyy aina suomen ja ruotsinkielisiä niin kuin erikseen, jos he eivät osaa molempia, mutta niin, se voi olla aika iso niin kuin vaatimus tavallaan siihen. Mulle tuli noista numeroista tässä mieleen vielä siis sellainenkin, että tuolla Helsingin alueella HUSin sairaala on arvioinut, että heidän potilaistaan nyt niin kuin muutaman vuoden kuluessa vähintäänkin niin tulee saavuttaa sen, että siellä on jo yli 15% muunkielisiä. Eli tulkkeja tarvitaan niin kuin aika valtavasti, niin se kyllä lisää aika paljon sitä resurssivaatimusta ja ylipäätään niitä kustannuksia siihen. Että. Mut, se on, joo. Siis se on kyllä totta, että vaikka voi sanoa yleensä, että kyllähän monet osaa sitten eri kieliä, mutta etenkin terveydenhoivallossa se korostuu, että kuinka tärkeää, että ymmärretään sitten ihan niin kuin oikeasti täysin. Että se ei riitä, että joku osa niin pärjää arjessaan, vaikka suomen kielellä voi olla vaikka Suomeen töihin muuttanut henkilö. Hän voi pärjätä suomen kielellä arjessaan, siinä mitä hän tekee vaikka työpaikallaan, mutta sitten jos on lääkärissä ja pitää lääkärin kanssa pystyä keskustelemaan siitä, että mikä on vaiva, mitä pitää tehdä, miten toimia, niin onko siinä sitten varaa siihen, että ei ymmärretä toisiamme? Niin kyllä kerta musta tuntuu, että niinku ihan kantasuomalaisella ja suomenkielisellä voi olla vaikeutta vaikka siinä ymmärtää, että mitä tämä tarkoittaa, kun se voi olla joku vieras termi tai ylipäätään ihan uusi asia. Että siinä mielessä mä koen, että se voisi liittyä niin kuin aina siihen ihmisen omaan itsemääräämisoikeuteen, että olisi valta valita ja saada se apu ja tuki. Mutta niin mä uskon, että siihen löytyy toki ehkä myös tämmöisiä digitaalisia mahdollisuuksia, mitkä voisi auttaa siinä, että
ei tarvitsisi olla ehkä aina niin kuin sitä osaamista juuri sillä hoitohenkilökunnalla, koska sehän ei välttämättä voi olla se vaatimustaso tai sen lisääminen. Musta tuntuu, että hoitohenkilökunta on nyt aika tiukilla muutenkin. Vai? Siis sehän on totta kyllä, että se on luultavasti Suomen laajuinen asia, että on muutenkin pulaa hoitohenkilökunnasta, mutta se, että miten niin kuin tässä pystyy sitten helpottamaan tätä, että onko niin kuin esimerkiksi kielitaidon suhteen, että onko erilaisia apuvälineitä, pystytäänkö niin kuin tuoda esiin tulkit, että missä vaiheessa tarvitaan ja kuinka laajalti tarvitaan ja pystyisikö sitten, onko niin kuin tämmöisiä erilaisia sähköisiä tai digitaalisia ja apuvälineitä. Ja on olemassa tämmöisiä niin kuin etätulkkauspalveluita myöskin ja että se voisi olla ehkä joustavampaa myös, mutta että tavallaan mä haluaisin jollain tapaa varmistaa, että ihmisillä olisi mahdollisuus saada se, jos se on välttämätöntä, ei niinkään sen takia, että se on jotenkin vaan kivaa. Tai niin kuin, jotenkinhan siinä pitää olla jotenkin semmoinen, vähän niin kuin kaikissa palveluissa, että jos ne on niin kuin tavallaan tarpeellisia, niin totta kai. Nimenomaan, että sehän lähtee nimenomaan, että on niin kuin tarpeista lähtee ja ne on tarkoitus täyttää. Että se niin kaikkein huonoin vaihtoehto on, että ihminen jää ilman sitä tarvitsemaansa hoitoa ja apua sitten, silloin kun se on tarve. Kyllä. Ja mä luulen, että toi koskee erityisesti niin kuin mielenterveyspalveluita. Että siis se on joo, niin semmoinen subjektiivinen kokemus, joka ei enää ulospäin, niin se voi olla vaikea tavallaan itsekin tuottaa ja kertoa, että mikä tämä tilanne on. Ja mä luulen, että siinä on monta kertaa aika iso ongelma jo siinäkin kohtaa. Saatika sitten, että onko tilaa tai resursseja. Siis sehän on kyllä totta, että se on niin kuin muutenkin on kynnystä ja haasteita tässä niin kuin mielenterveyden kannalta, että onko, saako palvelua, onko se saavutettavaa, niin tämä kieliasiakin on yksi sellainen asia, mikä nostaa semmoisen seinän pystyyn. Kyllä. Että etenkin kun se on tämmöisiä mielenterveydellisiä asioita, missä pitäisi ymmärtää toista selvästi. Että tämä on semmoinen asia, missä ei pysty lääkäri tutkimaan samalla lailla kuin jossain muussa vaivassa välttämättä ei pysty koettamaan vaan ratkaista, että mitä tämä tilanne on. Joo. Ei niin kuin, että sen takia se olisi todella tärkeää, että pystyy sitten niin kuin saamaan sellaista palvelua, että niin kuin ymmärretään toisiamme. Niin kyllä. Mä vaan olen usein jotenkin huomannut, että monet kokee niin kuin tommonen herkkä tilanne, että hakee apua vaikka mielenterveyden ongelmiin, niin jos kohtaa lääkäriä, niin usein ne kohtaamiset ei välttämättä toimikaan niin hyvin. Ja tavallaan nyt itse jälkeenpäin ymmärtää kauhean hyvin tällaisia etäämmältä katsottuna, että kun eihän se lääkärin tehtävä olekaan välttämättä olla se maailman paras ihmiskohtaa ja kun sen pitää ratkaista se ongelma. Mutta me odotetaan, että hän nyt niin kuin auttaa tässä henkisessä tuskassakin. Ja eihän se välttämättä toimi niin, että meidän nykyinen järjestelmä toimii niin, että siellä on se lääkäri, joka yrittää ratkaista ongelmaa tarjoamalla lääkkeitä. Ja jos ne ei toimi, niin sitten pääsee erikoissairaanhoitoon mahdollisesti. Niin se on kauhean pitkäkestoinen ja raskas prosessi ja lääkkeet ei sovi kaikille ja jos et sä syö niitä, niin sä oot niin kun vastustat hoitoa ja sä et pääse hoitoon. Eikö ole vähän eriskummallinen? Se on aika, sanotaan, että voi olla, että on niin kun monessa tapauksessa toimiva tapa, mutta koska on niin kun, potilaat on niin kun yksilöitä ja kuinka sitten se toimii ja miten niin kuin, mikä kenellekin sopii, että jos yrittää samaa ratkaisua tarjota kaikille, että pitää mennä tällä samalla kaavalla kaikki, niin siinä vaiheessa ei välttämättä sitten kuitenkaan saada sen parasta lopputulosta. Ei että varmastikaan, joo. Se on. Niin, ja vaikea ongelma sinänsä ja sit toisaalta, että esimerkiksi terapiatakuussa olisi paljon hyviä ratkaisuvaihtoehtoja tähän ja olen ollut mukana viemässä sitä eduskuntaa 2 vuotta sitten ja asialle ei ole tapahtunut mitään. Sitä nivottiin tähän yleiseen hoitotakuuseen nytten mukaan, mutta että kun sitä yleistä hoitotakuuta voikin olla vähän mahdoton toi, niin kuin tavallaan toteuttaa, kun henkilökunta on niin vähän. Siinä on iso riski siihen, että loppujen lopuksi että tämäkin kaatuu, koska terapiatakuu on myös todella tärkeä niin kuin erikseenkin, koska vaikka niin ihmisten mielenterveydenhoidon kannalta on usein ongelma se, että ei ole saatavilla riittävästi apua, mutta olisi tärkeää saada niin jotain tukea ja apua. Sen ei tarvitse olla välttämättä
psykiatri tai psykologi tai mitä vaihtoehtoja on, että... Joo, psykososiaalinen tuki on tämä malli, mikä siinä terapiatakuussa tuotaisikin, että siinä on niin kuin paljon matalampi kynnys ylipäätään järjestää sellaista palvelua, ja sitten useinhan sellaiselle ihmiselle saattaa riittää, että hänetä ei edes tarvitse niin kuin, diagnooseja saada ensimmäisessä viikossa siitä, kun jotenkin pystyy itse lähestyyn avuntarjoajaa, vaan että varmaan semmoista, että pääsisi niin kuin luomaan vaikka luottamusta hoitoa kohtaan, niin voi olla jo aika tärkeä askel monelle. Ja nimenomaan, että se olisi todella tärkeää, koska mitä matalampi kynnys on, mitä nopeammin saa sitä apua ja mitä se on nimenomaan saavutettavissa, niin, kyllä. Niin silloin se pystyy jo aikaisemmassa vaiheessa auttamaan monilla, eikä avun tarve pääse kehittymään yhtä suureksi. Se toimii monessa muussa asiassa, toimii myös mielenterveydessä, että pystytään ylläpitämään ihmisten hyvinvointia, heidän toimintakykyään arjessa, työelämässä, kaikkella muualla sillä, että saa ajoissa matalalla kynnyksellä apua, ja se on niin sellainen asia, missä koko yhteiskunta hyötyy lopulta, että kun ihmiset saavat apua ajoissa, niin pystytään ennaltaehkäisemään paljon suurempia haittoja. Se näkyy mielenterveystyössä, sosiaalityössä ja kaikessa muussa. Joo, kyllä. Joo, se on niin kuin kallista ja ihmisissä jää niin kuin työkyvyttömyyseläkkeelle paljon näistä syistä, ja se on niin kuin, kansanterveydellisesti jotenkin raskasta, mutta siis se on äärimmäisen surullista myös, että siinä käy niin, kun voisi olla tilanteita, joita pystyttäisiin ehkäisemään ja tavallaan jotenkin vähentää sitä kärsimystä siinä, että niin, nähdään niin kuin aika isoina ja hyvinä mahdollisuuksina esimerkiksi nämä aluevaalit, että pystyttäisiin pitämään siellä niin kuin yllä koko aika fokusta siinä, että niin kuin palvelut olisi yhdenvertaisia kaikille. Nimenomaan, että se on ehkä niin kuin aluevaaleissa yksi omasta mielestä tärkeimpiä teemoja, että varmistetaan, että on matalan kynnyksen palveluita, millä se on nimenomaan, että se voi ajatella monelta kannalta. Joku ajattelee, että matalan kynnyksen saavutettavat palvelut voi tulla kalliiksi, koska niiden ylläpitäminen pitää luoda tämmöinen, pitää olla tarjolla, että pelkää tätä kustannus. Ja se voi olla siinä lyhytaikaisesti kustannus, mutta kun se tulee vähentämään näitä työpoissaoloja ja turhia tämmöisiä työelämässä pois jättäytymisiä kokonaan, niin kyllä pitää vähentää sitä, että kuinka paljon hoitoa tarvitaan jatkossa, niin nämä matalan kynnyksen palvelut estää, että ongelmat ei mene pahaksi ja ihmisen pärjääminen pysyy yllä. Ihminen pärjää arjessa. Kyllä, toimintakyky säilyy siinä ja ei mennä kroonistuneeseen tilanteeseen. Nimenomaan, että se on semmoinen asia, mitä aluevaaleissa mun mielestä olisi tärkeää, niin kyllä. Mielellään olisi tosi mukava, jos kaikki puolueet pitäisi tätä tärkeänä ja kaikki ehdokkaat, että he näkisivät, että matalan kynnyksen palvelut olisi semmoinen, niin, mikä tekee hyvää kaikille. Niin kyllä, ja kyllähän tätä on laskettu, että mielenterveyspalvelut noin niin kuin yleisesti ottaen, niin kuin vaikka järjestöidenkin puolelta, niin niihin sijoitettu euro tuottaa itsensä viisinkertaisesti takaisin. Niin kuin, todella hyvä tuotto tavallaan siinä, että se on niin kuin myös tärkeä tietenkin juuri tämän inhimillisen kärsimyksen kannalta. Joo. Niinpä, että moni ei... Se on harmi, kun usein ne, jotka ei niin kuin tätä, ei välttämättä tajua tätä, niin kuin mikä se tarve on, niin he ei ole sitten ollut tässä tilanteessa, missä on tarve, tai sitten heillä on voinut työterveyden kautta tai muuten saada apua. Kaikilla joo, ei ole näitä mahdollisuuksia, ja toiset kohtaa erilaisia haasteita kuin toiset. Niin. Joo, ja mä luulen kanssa, että niin kuin päätöksiä tekee tällä hetkellä ihmiset, jotka on saattaneet käydä koko ikänsä työterveyspuolussa. Niin kuin tajua, että tämmöiset ongelmat, no mä luulen, että mielenterveyden ongelmat koskettaa meitä ihan jokaista kertaa, ne on niin yleisiä, että vähintään joku omainen tai läheinen on niin kuin kärsinyt tai joutunut tällaisen niin kuin sairauden sairastaan, niin se on silleen ehkä läsnä, mutta että niin kuin tavallaan se todellisuus palveluiden laadusta ei ehkä niin kuin näy. Ja että tällä hetkellä on, niin kuin vaikka Tampereen seudulla on nuorten psykiatriassakin paikat niin vähissä, että nuoret nukkuu patjoilla lattialla siellä. Ja se on jotenkin surku. Mut se vielä on, että kun oli puhe, että monella voi olla arjessa, voi olla läheinen, mutta moniko tietää, moniko tajuaa, kun sekään ei näy päälle päin. Kaikki ei tule esiin läheisille. Niin ja kyllä. Se ei sitten välttämättä myöskään näy sitten, että voi olla avun tarve, mitä ei tuo esiin lähipiirille, ei ainakaan kaikille lähipiirissä. Siinä voi olla häpeää, siinä voi olla sitä, että ei koeta tarpeelliseksi tuoda esiin, että
Niin, ehkä tämmöinen suomalainen sisu, että kyllä mä vielä vähän ja ehkä tää tästä ja... Että parhaimmillakin tuntuu, että moni niin kuin lähipiiri saa tietää siinä vaiheessa, kun on jo avun piirissä. Joo, ja joo. Ennen kuin on päässyt avun piiriin, niin ei ole mitään käsitystäkään siitä, että mitä toinen on käymässä läpi. Että hänellä on tarve avulle, mutta eivät tunnista sitä. Voidaan olettaa, että omassa lähipiirissä on kaikki kunnossa. Mm-hmm. Ei vaan tunnista, kun se ei näy sitten päälle päin. Ei kyllä. Joo, ja meille media antaa semmoista kuvaa siitä, että se on syksyn lehtiä ja mustia silhuetteja. Ja se antaa vähän jotenkin semmoisen käsityksen, että me voitaisiin jollain tapaa nähdä se. Mutta ei, se on niinku tosi semmoinen sisäinen kokemus. Ja mä luulen, että siinä voi olla ongelma myös se, että sen kuvaileminen voi olla vaikeaa. Niinku, että ei oikein tiedä, että miten mä nyt aloittaisin pyytää apua. Niinku, mutta ei voi vaan sanoa, että mä nyt tarvin apua. Niinku oikeasti läheiset haluaa auttaa, mutta että... Tai niin kuin avun tarjoajat haluaa auttaa, mutta että se on usein vaikea tilanne. Ylipäätään masennus tuottaa paljon ajatuksia siitä, että mä en ole tärkeä ja kukaan kuitenkaan oikeasti välitä. Ja, että tavallaan ne on niin kuin tosi tyypillisiä siinä, niin se on niin kuin vähän semmoinen itsetuhomekanismi oikein kunnolla. Sen takia olisi aika tärkeää, että me osattaisiin muutenkin pitää huolta toisistamme, niin kuin että tavallaan kävisi ihmiseen jollain tapaa aikaisemmin läheisille, ennen kuin se tilanne on niin kuin liian kamala. Niinpä. Että yksi asia, mikä on todella niin kuin harmi myös, että kun on tällä hetkellä niin kova taakka näillä mielenterveyspalveluilla, voi olla, että joku tuo esiläheisilleen, he yrittää auttaa saamaan apua, mutta kun sitä ei ole saatavilla, ei saa tarjota, niin vaikka nekin, jotka niin kuin yrittää hakea apua, ei saa sitä, niin se on jo niin kuin suurin epäkohta, mikä on tällä hetkellä. Kyllä. Ja meillä on niin kuin pistetty avohoitoon kaikki viimeistään 90-luvun lamaan aikaa ja tilannetta ei ole sitten korjattu. Ja terapiatakuu on tosiaan viety eduskuntaan jo 2 vuotta sitten. Ja kaikki puolueet kyllä puhuu siitä ja vaalien alla vallankin. Mutta mitään ei ole tapahtunut. Come on! Niin kuin, että kyllä mun mielestä siinä kohtaa pitäisi jollain tapaa jo vähän niin kuin pohtia sitä, että oliko tämä nyt ehkä oikea puolue ajan tätä asiaa vaikka, tai kannattaako kaikkien puolueiden olla samalla päätöksenteon tasolla tai jokaisella niistä. Siis se on niin kuin aika erikoista, että monet niin tärkeät asiat jämähtää paikoilleen, vaikka kaikki sanoo, että tämä on tärkeää ja me voidaan tehdä tänne eteen jotain. Mutta se sitten pysähtyy jossain vaiheessa ja sitten ei tuntu, että jotain tosissaan. Mm. On semmoinen, mitä mä ajattelin, että on paljon semmoisia, että voidaan sanoa, että tämä on kiva, tämä on tärkeä juttu, tämä on hyvä. Mutta kukaan ei ole valmis sitten tarttumaan siihen, että nyt tehdään, että ajetaan tämä läpi. Niin kyllä. Että se on, että... Ja kyllä mä tiedän, että on oikeasti ihmisiä, jotka varmasti on oikeasti ihan aidosti tämän asian kannalla, mutta onhan tämä toki niin kuin iso laiva niin kuin kääntyä tällaista. Mutta että kyseessä on lopulta, niin kuin, että terapiatakuussakin tämä koko arvio, että lähdetään käyntiin ja tuotetaan tämä palvelu koko Suomeen, niin 35 miljoonaa euroa. Sen verran säästyisi jo, jos me käytettäisiin avointa lähdekoodia kaikissa valtion jutuissa ja ei tulisi lisenssimaksuja tai tämmöisiä kaikkia, niin siinä jo säästetään kaikkinensa aika paljon ja sillä summalla saataisiin terapiatakuu, että onhan meillä niin kuin jotain, mistä voidaan leikata, koska siinäkin oli laskettu, että sillä voidaan säästää kuitenkin yli 100 miljoonaa. Niin, että siis, voidaanhan me nyt niin kuin ajatella, että meillä menisi nyt jatkuvasti yli 100 miljoonaa koko aika, joka vuosi. Niin mun mielestä sen summan vaihtaminen siihen 35 olisi huomattavasti järkevämpää. Sehän on tässä aika, nimenomaan se on mielenkiintoista, että pystyttäisiin tehdä niin paljon, että pienellä panostuksella voisi saada niin ison vaikutuksen. Niin kyllä. Että mikä niin kuin mä sanon, että mä yritän ajata tätä talousajattelua sillä lailla, että pitää joskus käyttää rahaa johonkin tiettyyn asiaan ja säästää jossain toisessa. Nyt kun me säästetään tässä, niin me aiheutetaan valtavat kustannukset muualla. Kyllä. Että mikä on, että pelkkä rahahan ei niinku ratkaise. Sä voit laittaa 100 miljoonaa johonkin ilman, että se välttämättä tuo niinku välttämättä mitään hyötyä. Mutta pitää tunnistaa ne merkitykselliset asiat, että tässä me voidaan säästää hyvin, koska se on niinku vaan mitä on totuttu tekemään. Esimerkiksi näiden ohjelmistojen kannalta, että paljonko voi säästää sitten valtio ja koko niin kuin julkisessa taloudessa siinä, että sä käytetään enemmän avoimen lähdekoodin ohjelmistoa ja ilmaisia, missä ei sitten ei niin kuin tarvitse maksaa turhasta vain tottumuksen takia. Mm.
vaan pystytään saada samat asiat tehdä edullisemmin ja säästää niin kuin yhteiskunnan varoja siihen ja käyttää niitä asioihin, mitkä on merkityksellisiä. Niin kyllä. Tällä hetkellä se on valitettavasti niin, että käytetään enemmän rahaa asioihin, mihin me ollaan vaan totuttu. Sen sijaan, että käytettäisiin niihin niin kuin uudistuksiin. Uudistukset tuntuu hirveän kalliilta, mutta sitten taas voi ajatella, että me saadaan vaan niin pieni säästö, jos me niin kuin muutetaan tätä asiaa, mitä mä tykkään, että on näin. Mutta sen ei pitäisi mennä näin. Niin, kyllä. Niin, joo. Ehdottomasti parempia mielenterveyspalveluita kaikille, että semmoinen selkeä tason parannus ja mielenterveysoikeudet, että kaikilla pitää olla oikeus saada sitä hoitoa myös, vaikka se oma tilanne olisi minkälainen tahansa siinä. Onko sulla jotain sulle tärkeitä vaaliteemoja tai asioita, minkä puolesta sä haluaisit olla aluevaltuustossa pitämässä kiinni? No siis sehän on osittain nimenomaan tämä mielenterveysasiat. Ne on semmoinen asia, missä on suurimpia puutteita, mutta toivon mukaan myös pystyisi kehittämään tätä sosiaalipuolta, koska tällä hetkellä ei voi syyttää koronaa kaikesta. Että koronan aikana se on korostunut myös, että monilla perheillä, monilla niin kuin yksilöillä on tämmöinen sosiaalisen avun tarve, ja he ei ole resursseja tehdä niin kuin auttaa kaikissa niissä asioissa, missä niin kuin ihan oikea tarve. Tilanne voi mennä huonommaksi pelkästään sen takia, että ei ole resursseja sitten auttaa riittävästi ajoissa. Että moni perhe voi olla todella heikossa asemassa tilanteessa, ja sitten voidaan sanoa, että no, valitettavasti meillä ei ole mitään millä auttaa, niin tämäkin olisi sitten matalan kynnyksen apua, joka estää sitten, että ei tule kriisejä. Pystyy, niin kuin sekin pystyy auttamaan tässä näin, että niin jos ihmiset ja perheet voi niin kuin omassa elämässään hyvin, niin sekin tukee niin kuin psyykkistä terveyttä, se auttaa ylläpitämään fyysistä terveyttä, se auttaa selviämään niin kuin opintoelämässä ja auttaa selviämään työelämässä. Mm. Et kuinka monella on, että he ei pysty työhönkään sen takia, että on niin kun, voi olla perheessä jokin ongelma, mitä he ei saa ratkaistua omin avuin. Ja nämähän ei ole sellaisia asioita, että olisi niin kun jatkuvaa apua, vaan monet tarvitsee se tietyn niin kun vaikean ajan yli, voi tarvita apua. Ja sillä se on ratkennut. Niin kyllä. Joo, ja musta tuntuu myös, että kaikki ihmiset ei ehkä ymmärrä vaikka sellaista tilannetta, että mitä on elää toimeentulotuen varassa. Että niin kuin kukaan mun mielestä ei voi tehdä sellaista elämäntaparatkaisua niin kuin tarkoituksella, että se on jotenkin aika pieni summa elää. Ja jotenkin joku taksikuski mulle joskus sanoi, että joo, että mitäs tosta, että kun saa sit kuitenkin se yli 400 käteen. Niin ei, että meillä vuokrataso on niin valtava, että eihän ne kata sitä koko vuokraa tai asumistukia kuitenkaan, niin siitähän menee sitten valtaosa vielä siihen asumiseen saattaa mennä. Niin kuin että eihän siitä välttämättä niin kuin oikeasti mitään jää. Ei, että se on, tuntuu aina oudolta, että miten niin kuin ajatellaan, että tukien varassa saisi paljon rahaa. Että niin ja se olla on, vaan. Joo, että tällä hetkellä on niin kuin, tukitaso ei ole oikeasti suuri ja ei. Sekään ei niin kuin itsessään vaan siitä on tehty niin hankalaa ja uuvuttavaa. Nöyryyttävä. Nimenomaan. Mun mielestä se on sitä ja sit se jo syö semmoisen hengen siitä ihmisestä tavallaan, että millä siitä jaksaa taistella eteenpäin. Nimenomaan, että osittain tuo nöyryyttävyys ja kuinka vaikeaa siitä on tehty, niin se nimenomaan uuvuttaa ihmistä ja vaikeuttaa sitä, että jos haluaa pystyä tekemään jotain, niin kuin muuta, jotain muuta elämässään, että en sano, että kaikkien on niin kuin pakko vaikka opiskella tai että onko kaikilla sitten samanlaista työkykyä kuin toisilla. Olisi jo, kaikki, se ei jotka ole haluttaa kauhean selkeää. Yleensä ei. Ihmiset ei ole vaan terveitä tai vaan sairaita. Niin kuin, että meillä on tällä hetkellä perustuu tavallaan tällaiselle se, se kahtiajako on tosi vaikea. Että se on niin, kuin niin laaja spektri sitten, että se voisi ajatella, että mitä niin kuin selkeämpi olisi tämä yhteiskunnan tuki myös vaikka, että niin kuin tämä perustulo on meillä ollut pitkään, varmaan yli 10 vuotta ollaan tätä kyllä ajettu tässä näin. Joo, siitähän on tämä perustulokokeilu, että vaikka tässä niin kun erikoisesti toteutettu kokeilu, mutta sekin kokeilu osoitti, että vaikka siinä vaiheessa ei niin kun tämä työssäkäynti lisääntynyt, mikä on osittain ymmärrettävää, koska työnantajien mutta osalta siis voi ei se olla ollut huonompaa se työllisyys ei. Kuitenkaan kuin vertailuryhmässä. Nimenomaan, mitä niin. Että se työllisyys ei huonontunut, mutta ne, jotka osallistuivat, heidän hyvinvointinsa parani. Kyllä.
Ja se on jo itsessään niin kuin merkittävä asia. On. Ja se on niin kuin esimerkki siitä, että kun ei tarvitse kantaa huolta siitä, että onko mulla rahaa, onko mulla, pystyykö mä maksamaan vuokraa, onko mulla rahaa ruokaan, niin se vie niin ison niin tämmöisen taakan pois harteilta, että sitä voi paremmin, jaksaa paremmin, pystyy paremmin. Mitä se nyt onkaan? Onko se sitten, että kyllä, jaksaa pitää huolta paremmin perheestään, kyllä, pystyy panostamaan? Kyllä, ja siis se on arvokasta työtä, voi olla tarpeen, että meillä olisi tämmöinen perustulo, jonka avulla voidaan niin kuin tavallaan just tätä, että niin kuin perheet voi, tai omaishoitajuus ja kaikki tällainen toimii tällä hetkellä tosi huonosti, että siitä saa ihan naurettavan korvauksen, jos saa, tosi harva saa. Niinpä, sit on saanut, että monella on se taistelu, että saako sitten sitä edes. Niin, ja mun mielestä on väärin, että meidän kaikkea tätä leimaa sana taistelu. Niinpä, että se ei pitäisi olla, jos ihminen on huonossa asemassa, niin ei pitäisi joutua taistelemaan asioiden puolesta, vaan sen pitäisi olla helppoa, että se tukee heitä eteenpäin. Nimenomaan. Ja esimerkiksi yrittäjillä ei mitään turvaa, että nytkin moni on joutunut lopettaa yrityksen ja sen jälkeen ei ole mitään. Niin tavallaan tämä perustulo toisi sellaisen turvan myös ehkä lähteä yrittämään. Ja että mä uskon, että siinä olisi paljon erilaisia osallisuutta ja niin kuin lisääviä mahdollisuuksia. Niin kuin, mutta että mä toivon, että me päästään senkin kanssa maaliin. Kyllä kerta siis sehän parantaa hyvinvointia aika reippaasti. Ja mä oon ihmetellyt sitä, että miten sitä voitaisiin niin kuin nähdä sellaisena ilmaisena rahana. Ja että jotenkin siis, se nähdään jotenkin eri tavoin eri. Se on erikoista, kun moni tuntuu ajattelevan siitä, että tämä on nyt, että voi jäädä kotiin ja saada rahaa, koska tälläkin hetkellä niin kuin voi jäädä kotiin ja saada rahaa, mutta se on niin pieni summa. Perustulokaan ei, se on erilaisia malleja, mutta perustulossa on ajatuksena vielä se, että kaikki, kun sä teet työtä, niin kaikki on niin kuin lisää. Että niin, ettei niin tarvi laittaa siitä lomaketta ja sitten taistella niiden kanssa, koska siis mä tiedän monta ihmistä, kuka ei tee yhtään sitä, koska se menee vaikeaksi jo heti siinä kohtaa. Siis se on nimenomaan se, että se olisi helpompaa, se tukisi ihmisen hyvinvointia, se antaisi siltä osin mahdollisuuksia. Se on myös parempi niin kuin näin yhteiskunnalle, mikä mä sanon, että osittain, että kun oli puhe tästä näin, että kuinka se hyvinvointi on, että se ei ole vain täysin terve tai täysin niin kuin sairas, vaan se on se spektri siinä. Ja eri ihmiset pystyy sitten, että jos he tällä hetkellä ei pysty täyspäiväisesti työhön, niin he pystyisivät tekemään sitten vaikka helposti, onko se 10 tuntia, 20 tuntia, 30 tuntia tai vaikka niin kuin, mitä niin, määrin viikossa. Vapaaehtoistyötä. Siis vaikka vapaaehtoistyötä, että se on niin kuin. Siis puolet niin kuin suomalaisista taitaa tälläkin hetkellä tehdä vapaaehtoistyötä, mutta siinäkin jotenkin ihan jännä juttu, että jos olet niin kuin työmarkkinatuen varassa tai jotain tällaista, siis jos pitäisi olla työmarkkinoita käytettävissä, siis, niin et saa tehdä vapaaehtoistyötä. Se on aika erikoista kyllä, että se nähdään niin kuin jotenkin. Niin, se voi olla joillekin ainoa keino hankkia työkokemusta, tai en halua kannustaa siis sellaiseen, että me ei maksettaisi ihmisille palkkaa, vaan niin kuin, että jotkut haluaisi vapaasta tahdostansa vähän olla mukana jossain ja olla kuulua jonnekin ja olla kaivattu osa jossakin. Niin kuin, että onhan ne aika sellaisia perusjuttuja lopulta, mitä tarvitsisikin saada aikaiseksi ihmisille. Joo, tuohan on semmoinen asia, mitä niin kuin tällä hetkellä monet yhdistykset, jotka tekee hyvää, että vaikka on ollut paljon puhetta niin kuin yhdistysten rahoituksesta ja muusta, jaha, mutta tämä on semmoinen asia, missä taas kun ihmiset haluaa tehdä ilmaiseksi jotain ja on yhdistys, on hyvä tapa semmoinen organisoida sitä, he haluaa toimia yhdistyksessä, niin he pystyvät tekemään paljon niin kuin vaikutuksellista, niin kuin tärkeää asiaa, mistä ei välttämättä kukaan. Niin kuin me pirateissa. Nimenomaan. Ah, joo. Että sekin on, että esimerkiksi on tämmöisiä yhdistyksiä, jotka pitää huolta niin kissoista, koirista, näitä, joo, näin. Ja onko sitten usein, että he on lahjoitusten varassa ja vaikka on niin kuin vapaaehtoisia, paljon tekee, että onko mitä tarvetta tehdä vapaaehtoisesta työstä vaikeampaa, että millä sitten olisi, jos valtio joutuisi maksamaan sitten vaikka niin kuin näistä palveluista, mitä eri yhdistykset tekee. Niin kyllä, se, tai siitä omaishoidosta oikeasti niin kuin. Sehän on ihan valtava työpanos siltä ihmiseltä, kuka niin kuin pitää huolta omaisestansa. Niin, että jos se pistettäisiin sillä, että siellä kävisi työntekijä joka päivä ympäri vuorokauden, niin ei kyllä ei päästäisi ollenkaan niin halvalla kuin vaikka perustulo olisi. Et, nimenomaan. Tai sitten, että siihen saisi jotain hoidollisia sitten. Mutta että niin kuin, että tavallaan ne, niin. Siis sehän olisi tosi monipuolinen. Se ei olisi
ei pelkästään mahdollistaisi työntekoa monelle, että tekisi kannattavaa sitä, ja vaan se myös mahdollistaa niin tosi paljon muuta, mikä on niin kuin sosiaalisesti merkityksellistä ja yhteiskunnallisesti merkityksellistä muillakin tavoilla. Et se ei ole pelkkä se, että niin, se helposti pitää perustella usein palkkatyön kautta, että kuinka niin kuin se helpottaa työntekoa, helpottaa yrittämistä. Se on mun se merkityksellistä myös, koska niin tosi moni joutuu vastentahtoisesti olemaan pois työelämästä, jos ei pysty vaikka tekemään sitä. Se on niin kuin yleensä, että sä oot joko työtön tai sit se on niin kuin 40 tuntia viikossa töissä. Mm. Ja että onko se sitten niin kuin se, mitä me halutaan, että se pystyisi jo enemmän työnantajalle, se olisi mahdollisuus, että jos he ei pysty niin kuin tarjoamaan sen 40 tuntia, että joku voi tehdä siellä 10 tuntia viikossa. Ja sitten työntekijä on tyytyväinen, hän saa lisää rahaa perustulon päälle. Työntekijä saa sitten sen työpanoksen, mitä hän tarvitsee. Että työnantaja saa tosiaan tämän. Mutta sitten se voi olla kaikkea muutakin, että tällä hetkellä niin kuin opintotuet on niin kuin aika erikoisia viritelmiä, pystyy korvaamaan sen. Ja nimenomaan näitä, että kuinka työttömiltä se voi viedä sen, että ei tarvitse turhaa byrokratiaa. Mä en ymmärrä, minkä takia työttömillä pitää olla tämmöistä niin, nöyryytys. Joo. Joo. Että ei niin kuin sillä byrokratian poistolla jo itsessään katetaan aika paljon niitä kuluja, mitä perustulosta saattaisi tulla, mutta että siis meillä on niin paljon erilaisia tukia, mikä tavallaan mä ymmärrän tavallaan semmoista yksilöllistä juttua, mutta että itse mä kuulun vaikka vammaisetuuksien piiriin, niin sitten se vammaisuus määritellään eri tavalla Kelassa ja työeläkelaitoksella tai sosiaalitoimessa tai sitten niin vammaispalveluissa. Että niissä on kaikissa vähän oma käsityksensä siitä, jos sitten tietenkin poliisi vie erikseen, kun on niin vammais- ja pysäköintilupaa ja kaikkea. Että se ei ole niin kauhean yhtenäinen ja semmoinen selvä minulle. En usko, että se on niin kuin kaikille muillekaan, eikä ainakaan sille vaikka lääkärille, mikä pitäisi kirjoittaa se todistus. Tai niin kuin, että se on. Joo, tällä mä ymmärrän sen myös, että kun on suomalainen niin tukijärjestelmä, että sitä pyritään, että se tuki kohdentuu heille, jotka tarvitsee, ja sillä suuruudella, mitä tarvitaan, mutta koska se on niin monimutkainen, se on samalla tosi vaikea, se on raskas, ja samalla se jättää ison osan pois sitten, mitä niin kuin tarvitaan, että koska tässä on valmissa byrokratiassa, mitä on niin kuin näin iso, näin valtava määrä, että onko tässä sitten just vaikka sinulle tarvit, mitä niin kuin tukee sua sillä tavalla, mitä tarvitset, sitä ei välttämättä löydy. Mieluummin olisi sellainen selkeä linja, joka kattaisi suurimman osan näistä, että tämähän perustulo ei tule kaikkien nykyisen tukien päälle, vaan se korvaisi näistä ison osan. Niin sitten se antaa sen, että sulla on se turva, riippumatta vastaako se näitä byrokratian, niin kuin, onko kaikki paperit, onko kaikki, onko tämä, koskeeko tämä. Ei valitettavasti tämä on poikkeus, tämä ei kato tässä, että se ei tähänkään. Kyllä, ja itse ihminen joutuu olemaan siinä aika ulkopuolinen jotenkin siitä, että miten mä nyt tätä asiaa nyt pystyn hoitamaan tai viemään. Nimenomaan, että se olisi mieluummin selkeätä ja semmoinen selkeä ja yksinkertainen, mikä tarjoaa ihmisille sen tuen, mitä se tarvitsee. Että niin, ja se olisi niin kuin asiakaslähtöistä, eikä niin, että se lähtee sieltä järjestelmän kautta. Ja mun mielestä siinä korostuisi myös ennen kaikkea se, että meillä järjestelmän kautta nähdään monet palvelut ja tuet ja asiat sillä, että sen pitää tähdätä työkykyyn. Jos se tähtää hyvinvointiin, niin se ei välttämättä ole mitenkään niin kuin se, mihin siinä tähdätään. Niin mun mielestä, että jos lähtisi siitä ihmisestä ja yksilöstä, niin mä luulen, että se hyvinvointi on se, mihin pitää tähdätä, jotta pääsee työkykyiseksi. Että tavallaan musta tuntuu, että se on myös aika iso erhe usein, että yritetään loikata vaan suoraan väkisin sinne, että töihin vaan. Vaikka siis toki joillekinhan se voi olla vaikka kuntouttavaa, että on joku tämmöinen toimija jotain, mutta ei se vaan toimi kaikille myöskään niin. Niinpä, että vaikka on niin kuin mä ajattelen, että ehkä tämä nykyinen järjestelmä on tehty ajatella, että tämä niin kuin on hyväksi, mutta ehkä sitä on aika niin kuin uudistua, koska yhteiskunta on muuttunut, on uusia tapoja ja uusia niin kuin tapoja lähestyä tätä, että pystytään tukemaan sitä ihmisen, että niin kuin saada se hyvinvointi eri tavalla. Ja työllisyys tulee, jos on tullakseen sitten siinä samalla. Se ei ole pelkästään siitä kiinni, että ei niin kuin nykypäivän yhteiskunnassa ei pysty olla sitä, että voidaan niin kuin tehdä. Meillä on tämmöinen niin kuin laitos ja sitten he hoitaa, että sä menet töihin, koska se on niin kuin niin monta erilaista haastetta.
että pitäisi lähteä niin kuin nyt mieluummin ihmisestä, että mikä niin kuin tukee ihmistä, että hän pärjää, eikä sitä, että mikä, miten niin kuin sut saa niin kuin työnnettyä työpaikkaan. Koska tällähän hetkellä on niin paljon työttömiä verrattuna työpaikkoihin. Työpaikoissa suurin osa on semmosia, mitkä ei niin kuin vastaa, että työntekijä ja työpaikka ei kohtaa. Niin sitä ei, sitä ei niin kuin pysty säännöillä muokkaamaan, että pystytään työntämään paremmin. Että mä muistan joskus kattoneeni, että niin kuin TE-keskuksen sivuilla oli sillä hetkellä 20 000 työpaikkaa, 20 000 risat, ja niistä melkein 10 000 oli, kun katsoi, että asiantuntijat, erikoisasiantuntijat ja johtajat, nämä kolme luokkaa, ja se oli melkein puolet jo työpaikoista, niin sitten vielä kun laskee mukaan hoitajia, mitä vaatii tietty koulutus, ja esimerkiksi näin sähköalaa, missä tarvii tietty koulutus, ei pysty ketä tahansa työtöntä, niin yhtäkkiä jos sä lasket, että on näin paljon työttömiä ja työpaikoistakin suurin osa. Mä en usko, että siellä on hirveästi erikoisasiantuntijoita tai niin kun, tämmöisiä päteviä sähkömiehiä ja muuta, jotka on sitten niin, kyllä. työttömänä. Että se, on, ei pysty, se nykyinen järjestelmä ei tue sitä, koska yritetään vähän niin kun muka työntää heitä töihin. Niin kun numerot näyttää sitten hyvältä. Joo. Ja et tosiaan niin kuin sä sanoit, että maailma on muuttunut, että ei ole enää semmoisessa asemassa, että mennään suoraan lukiosta työhaastatteluun ja ollaan siinä työssä lopun ikää, että ei todellakaan. Niin meidän pitää kyllä pystyä oikeasti mukautumaan siihen muutokseen aina nopeastikin ja olen valmiita muuttumaan sitten sen jälkeenkin uudelleen, että emme voida jotenkin mennä tällä samalla, ei tämä toimi. Suomessa on liikaa totuttu siihen, että kun asioita muutetaan, niin rakennetaan vaan kaiken vanhan sääntelyn päälle. Että yritetään sääntelyllä korjata sääntelyä, että pitäisi mieluummin päästä purkamaan ja rakentamaan. Ja tätä sote-muutostakin ollaan rakennettu tosi pitkään. Ja mä en tiedä, onko sulla jotain ajatuksia siitä nyt, että miten tämä aluevaltuusto toimisi tai miten tämä sote-muutos menisi putkeen? No siis mä... Tämä on semmoinen soppa omassa mielessä tuntuu, että mä itse olen sitä mieltä, että tämä nykyinen ratkaisu niin ei vastaa ehkä sitä, mitä niin kuin on kannattanut lähteä hakemaan, mutta ei auta muuta kuin koittaa pärjätä sillä, mitä on. Ja sitten ehkä tässä niin kuin opitaan ja nähdään, toimiiko tämä vai eikö toimi. Ja niin. Tämä on... niin, vähän kyllä joo. Ja toisaalta niin kuin meillä on nyt niin kuin aluevaaliteemanakin tämä radikaali avoimuus, että saataisiin todellakin läpinäkyväksi ja julkisen rahan käyttö, niin mun mielestä nämä aluevaltuustot olisi nyt loistava paikka käynnistää tätä oikeasti. Tämä on ollut sellainen, mikä on ihan valtavasti puhututtanut kaikilla vaaliteltoilla, että ihmiset olisivat todella halukkaita näkemään, että mihin vaikka kaikki rahat menee. Siis sehän olisi tosi tärkeää, että tällä hetkellä Suomessa on liikaa totuttu siihen, että on aika niin sanotusti avointa, että voidaan sanoa, että täällä on niin kuin kuullut näin paljon rahaa. Mutta sitä ei sitten täsmennetä. Se ei ole mitään mahdollisuutta tietää. Esimerkiksi mä en pysty saa niin kuin mitenkään selville, että miten se raha on todellisuudessa käytetty. Mä näen niin kuin ympäripyöreästi, vaikka että sosiaali- ja terveysmenot on näin iso osa. Mutta mitä se käytännössä tarkoittaa? Onko niin kuin... Se olisi niin kuin nimenomaan tosi tärkeää, että pitäisi saada ihmisten saataville kyllä. tietoa, että kuinka vaikka niin kuin tätä rahaa käytetään, koska se on tosi merkityksessä. Meillä on veronmaksajia ja niin kun on... Niin ja sen ei tarvitse mennä minkään WikiLeaksin kautta tai jostain tällaisesta, vaan että saataisiin niin kun ihan aidosti ja rehellisesti sieltä kaiken näköistä dataa. Mun mielestä ihan joka ainoita kahvipakettia myöten kerta onhan kaikkein perustelu, mihin sitä rahaa käytetään. Mutta että ennen kaikkea sitten tämmöiset kilpailutukset ja kaikki tavallaan, että millä tavalla niitäkin tehdään, niin se olisi myös sellainen tärkeä taloudellinen taito, missä ei välttämättä aina riitä se taito. Että, sit, niin. Että nyt on ollut huolestuttavia piirteitä. Helsingissäkin on ainakin yksi järjestö on kieltäytynyt osallistumasta kaupungin kilpailutukseen, koska se on niin epäeettinen. Että tavallaan laatutaso on vedetty niin alas jo kaupungin puolelta, että semmoista ei voi tehdä. Niin siinä mielessä siis että jos kaupungin puolelta tehdään sitä, niin kyllä se on hyvä, että järjestötkin sit vaikka nostaa sitä esiin, mutta et kyllä se nyt mun mielestä pitäisi mennä ihmisarvoa kunnioittain kaikissa tilanteissa. Niin kun, et
siinä mielessä mä luulen, että piraatit pitäisi tällaisia teemoja esillä valtuustoissa. Että nimenomaan, että se olisi sellainen asia, missä on, mä en näe mitään syytä, minkä takia julkisen vallan pitäisi edes yrittää salailla näitä ja pitää piilossa, että mieluummin tarjotaan enemmän tietoa kuin mitä niin kuin halutaan, koska se on niin kuin semmoinen asia, että se on niin kuin nimenomaan, että radikaali avoimuutta. Minkä takia jättää jotain tämmöistä niin kuin kertomatta? Että niin. Se nimenomaan se palvelee sitten koko yhteiskuntaa lopulta, että mitä enemmän me kerrotaan, mikä enemmän ihmisten, niin asukkaiden niin kuin kaikkien niin kuin saavutettavissa. Ja mielellään, että olisi selkeä palvelu, että kenellä tahansa. Ei tarvitse olla niin jossain konttorin perällä joku, niin kuin, minne pääsee tunnin ajan viikossa, vaan nykyään voisi olla niin netissä hyvin saatavilla tämmöisissä eri palveluissa. Kyllä. Että siellä sitten pystyy ihmiset selvittämään ja seuraamaan, ja se mahdollistaa ihmisiä kyseenalaistamiseenkin eri tavalla. Ja ei pelkästään kyseenalaistamista ilosta, vaan että pystytään tehdä paremmin. Koska niin. Se mitä haetaan on, että niin ihmiset pystyis vaatia parempaa ja me saatais sitten parempaa sillä rahalla, mitä meillä on. Saatikohan me nyt tää maailma rakennettua hyväksi tässä kohtaa? Vai jääkö sulle jotain vielä, mitä sä olisit halunnut lisätä sinusta itsestäsi vaikka piraattina? No, mä sanon, että mä oon mielelläni puhun monissa tärkeissä asioista, mutta mä mieluummin puhun asioita niin, mitä haluan edustaa, kuin itsestäni, että se on ne asiat, jotka ratkaisee, ei sitä, mitä mä oon, vaan mä olisin tosi tyytyväinen, vaikka jos joku muukin hoitaa nämä samat asiat, että en niin kuin halua tarjota nimenomaan itseäni, että mä työnnän itseäni, että mä haluan olla täällä, mä haluan tehdä tämän, mä haluan sanoa, vaan mä olisin tosi tyytyväinen, jos joku muu vie mun idean ja sitten toteuttaa esittää vaikka omanaan. Niin, että siis mä olisin vaikka tosi tyytyväinen, jos joku puolue nyt toteaa, että hei vitsi, tuo on niin kuin, tuo hyvä idea, että esitetään sen nopeasti omanamme. Niin, kyllä. Että se on ehkä niin kuin rohkea toive, mutta mä olisin onnellinen, jos jossain vaiheessa olisi näin, että muut lähtee toteuttamaan niitä asioita, mitkä on mulle tärkeitä, koska mä uskon, että niillä saataisiin rakennettua meille parempaa yhteiskuntaa. Ja se olisi... Niin, kyllä. Ja sen takia kaikkien katsojien pitää itse levittää nyt tätä samaa sanomaa eteenpäin ja käyttää ehkä jotain sellaisia hashtageja omissa julkaisuissaankin, mitkä kannattaa niitä teemoja, mitkä on itselle tärkeitä, että kaikki valtuustoon pyrkivät tietää pitää näitä asioita itsekin puheessansa mukana. Olisiko tämä ollut hyvä vinkki? Kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Hei, kiitos Ari-Pekka, että mä sain jutella sun kanssa. Mun mielestä on jotenkin kiva päästä vihdoin tapaan tälleen livenäkin. Joo, oli tosi hauska nähdä ja hauska keskustella. Että kiitos sulle. Kiitoksia. Hei, mä voin leikata pois. Irvistelit sä siellä vielä jotain? Ei, vähän vaan.